No niin, huomenta kaikille. Täällä lääkäri puhuu teille Big Datasta ja IT-nörtit siellä ja virittelevät kommenttejaan. Antaa tulla sitten vaan lopuksi. Tosiaan tämä on tullut mullekin vähän puun takaa tämä Big Data. Mä lähdin tekemään genomikan tutkimusta, mitä mä teen tutkijakseni kansantauteja ja yleensä systeemibiologiaa ja sen hyödynnettävyyttä kansantautien tutkimuksessa ja sitä kautta hoidossa ja preventiossa parikymmentä vuotta sitten, ja yhtäkkiä mä huomaankin, että ne tiedostot, failit, mitä me käsitellään, on sellaisia, että niitä ei mikään ohjelma aukaise, ja täytyy opetella ohjelmoimaan ja täytyy ottaa ihan uusi käsitekanta tähän koko sun data-analyysiasiaan. Mä ajattelin vähän kertoa, että mikä tämä pelikenttä on nykyään, että minkälaisen datan kanssa me pelataan täällä ja millaisia datasetteja joudutaan käsittelemään, kun puhutaan näistä THL ja muiden isoista tietoaineistosta. Mennään suoraan asiaan, eli biopankit Euroopassa on koottu tällaisen BBMRI-ERIC-infrastruktuurikollaboraation alle, joka tällä hetkellä pitää tällaista tietokantaa, joka pitää sisällään yli 500 biopankkia, jossa on noin 40 miljoonaa näytettä. Ja näistä noin vajaa parisataa tällaisia väestöpohjaisia biopankkeja, niin kuin meidän THL:ssä muun muassa joku Finriski tai joku tällainen, että valtava tieto- ja näyteaineisto on jo olemassa Euroopassa, ja jo tämä luku sinällään on big dataa. Mä kohta palaan siihen, miten tämä vielä tästä kumuloituu, kun eihän ne näytteet sinänsä mitään. Meinaa näytteet biopankissa ilman terveystietoa tekee sitä biopankista roskapankin. Biopankista tekee arvokkaan oikeasti se, jos niihin näytteisiin liittyy jotain terveys- tai muuta biologista dataa. Mistä se big data sitten tulee? Tässä on tällaisia eri käsitteitä, mitä me puhutaan systeemibiologian tutkijoiden parissa. Puhutaan fenomitutkimuksesta, eli mä palaan kaikkiin näihin pikkusen yksityiskohtaisemmin myöhemmin, eli se, mitä me saadaan sitä ihmistä itseään tutkimalla erilaisilla mittareilla, tämähän on lisääntynyt valtavasti. Sitten biopankkeista tulee omaa näytedataa. Sitten on erilaisia tällaisia omiikkatutkimuksia, omiks, jotka tästä on muutama ottanut esimerkki, niin glykomia, transkriptomia, genomia, metabolomia, epigenomia. Niitä yhdistää se, että ei tutkita sitä yhtä kolesterolia tai sitä yhtä geenivarianttia, geenimutaatiota, vaan tutkitaan kokonaisvaltaisesti kaikki, mitä siitä näytteestä irti lähtee, sanotaan nyt vaikka jonkun serumin metabolomin suhteen. Ja tässä on NetAppin nimisen firman kuva, joka mun mielestä tosi hyvin kuvaa sitä, mitä niin pelkästään meistä ihmisistä itsestämme tulee sitä dataa. Eli tässä on muutama lukuarvo, muun muassa he ovat arvioineet, että sitä yksi sairaala generoi vuodessa keskimäärin 665 teratavua dataa, valtavia määriä. Kun me kuvataan yhden ihmisen magneettikuva, niin siitä tulee satoja megoja dataa. Ja tällaista, tämä ei nyt ole pelkästään niin kuin sairaaladataa, vaan biopankkeissa ollaan ruvettu käsittelemään just tällaisia yhden ihmisen kohdalta isoja datoja. Ei pelkästään näitä omikkatutkimuksia, mutta myös ihan tällaista niin kuin ihmisperäistä tutkimusta, muun muassa niin Saksan genomiprojekti kuin UK Biobank, jotka on molemmat tällaisia isoja biopankkikonsorttioita, Saksassa 200 000, UK:ssa 500 000. Molemmat meinaa tehdä magneettikuvaustutkimuksen päästä ja vartalosta 10 000 ihmisiltä. Ja tämä kaikki data pitäisi jossain säilyä ja sitä pitäisi jotenkin käyttää ja soveltaa. Ja tällaista ei ihan vielä Suomessa ole, mutta sitten jos me saadaan tämä BBMRI Suomen yhteistyö kunnolla pelaamaan, me voidaan sitten ehkä yhdistää näihin meidän väestötutkimuksiin tai muihin biopankitettuihin tutkimuksiin sairaaladataa, ja sen jälkeen meillä on tämä sama edessä myöskin. Vaikkakin kyllähän me nykyäänkin näissä meidän eri tutkimuksissa hyvin paljon rekisteröidään ihmisten terveystietoja erilaisista tutkimuskäynneistä ja sitten myös rekistereistä. Mitä tätä genomitutkimuskenttää on muuttanut valtavasti viimeisen 10 vuoden aikana, tuli tällaiset koko genomiassosiaatiotutkimukset. Lyhyesti niissä pystytään kartoittamaan, ei sekvensoimaan, ei siis määrittämään jokaista emäsparia, vaan kartoittamaan geenimerkein läpi perimä, ja siitä tulee sitten iso määrä informaatiota, tai sillä voidaan sitten seurata, mitkä perimän alueet assosioituu, mitkä liittyy erilaisiin ilmiasuihin, fenotyyppeihin, vaikkapa kolesteroliin tai pituuteen tai mihin vaan. Ja
pian huomattiin, että kukaan ei pärjää tässä yksin. On muodostunut tällaisia kymmenien, jopa satoja tutkimusryhmiä, satojen ihmisten konsortioita, jotka analysoivat yhdessä dataa, jotka on tuotettu eri paikoissa yleensä meta-analyysin keinoin, ja sitten sillä tavalla haetaan erilaisia geenialueita perimästä. Isoja menestyksekkäin näistä niin kuin ehkä kollaboraation kannalta on ollut niin sanottu Giant-tutkimus, joka tutkii antropometrisia muuttuja, pituutta, painoa, vyötärö, lantiosuhdetta ynnä muuta ja sen genetiikkaa, ja nämä on valtavia lukuja, kun ajattelee, että tämä Giant painoindeksi tutkimukseen on analysoitu 340 000 ihmisen perimäkartta. Yksi perimäkartta siihen aikaan, kun näitä tehtiin, maksoi noin 300-400 euroa. Nykyään se on paljon halvempaa. Mutta pienellä kertolaskulla näkee, mitä tämä tutkimus on maksanut globaalisti. Ei sitä tietenkään vaan tähän ole käytetty, mutta valtavia tutkimuksia. Ja se data, mitä täältä tulee, on myös isoa. Jokaisesta ihmisestä tulee suoraan muutama 100 000 geenimerkkiä, ja se, kun imputoidaan, eli arvataan ne läheiset geenimerkit siitä ihmisen perimäsekvenssiin perustuen, niin tuottaa helposti 30 miljoonaa varianttia, ja laatumuuttujinen tässä tulee useita gigatavuja tietoa. Ja nämä kaikki on jossain tämä tieto. Me ollaan osallistuttu näihin aktiivisesti THL:n meillä on ollut se onni, että me ollaan päästy kollaboroimaan ulkomaalaisten ryhmien kanssa, ja tässä on tämä vuoden 2013 mun ryhmän konsorttiotutkimukset, missä tämä Raukka Postokki on ollut tekemässä näitä analyysejä, ja tämä niin kuin vie nykyään ihan ison osan mun tutkimusryhmäni työaikaa, että me osallistutaan näihin konsorttioihin. Me tehdään sitä osin altruistisista syistä, koska meillä on tämä data, se on yleisellä rahalla kerätty, ja se olisi sääli jäädä näistä pois tuottamasta niin kuin suomalaista tietoa näihin isoihin konsorttioihin. Se krediitti, mitä tästä saa, on varsin pieni. Näissä julkaisuissa on yleensä sellaisen pienen keskisuomalaisen kunnan verran kirjoittajia. Ja esimerkiksi Giant BMS oli muistaakseni 400 ihmistä kirjoittajana siellä jossain keskellä, kun sinä olet, niin se on vähän kyseenalaista, että miten sä voit sitä käyttää vaikkapa väitöskirjassasi. Mutta anyway, se on tärkeää, että näissä ollaan mukana. Suomi näkyy siinä ja suomalaisen perimän tietoa käytetään hyväksi sitten, ettei me jäädä ulkopuolelle näistä analyyseistä. Tässä on, mitä nyt on löytynyt. Tämä on muutama vuosi vanha kuva. Tässä on ihmisen perimä tällaisella perinteisillä raitakuviolla kuvattuna. Jokainen värikäs piste täällä kuvaa jotain tautiryhmää, joka on liittynyt johonkin kromosomialueeseen. Ja niin kuin näkyy, näitä löytyy joka tautiryhmälle ICD-10. Näitä löytyy melkein jokaiselle. Jos te tutkitte jotain sairautta vaikka, tai jos teillä on joku sairaus, läheisellä on joku sairaus, melko varmasti siellä löytyy joku genomiassosioita. Ja melkein kaikkea, mikä liikkuu, on tutkittu perimäanalyysin keinoin nykyään. Ja suomalaiset tutkijat on ollut, ei pelkästään THL, vaan suomalaiset tutkijat on ollut ilahduttavan monessa mukana. No mitä sieltä sitten tulee tulevaisuudessa? Nyt mä puhun näistä genomiassosiaatiotutkimuksista, mutta siis nythän me ollaan, se on vähän niin kuin jopa se, että se on vähän niin kuin eilistä päivää. Tämä liikkuu niin nopeasti, tämä genomitutkimus. Nyt sekvensoidaan genomeita, määritetään koko perimän emäsjärjestys. Ja kuinka iso se sitten on? Me helposti ajatellaan, minäkin, että okei, se on ATCG, tällainen lukujonoryhmä, joka sitten menee, alkaa ykkösestä ja loppuu 3 miljardia, se on sitten siinä. Mutta kun se ei toimi sillä tavalla. Kun me sekvensoidaan nykysekvensaattoreilla joku yhden ihmisen perimä, niin siitä tulee noin 200 gigatavua per tällainen syväsekvensoitu genomi. Puhutaan niin sanotun rinnakkaissekvensoinnista, että me ei sekvensoida, kun me sekvensoidaan jotain DNA-pätkää, niin sitä yhtä kertaa, vaan se tehdään niin kuin useita kertoja, ja koska siinä on tietty virhemahdollisuus, ja mitä useamman kerran sä sen teet, sitä luotettavampi se tulos on. Puhutaan niin sanotusta rinnakkaissekvensoinnista, massiivisesta paralleelisekvensoinnista. Tuossa on tuollainen piirros siitä, miltä se vähän näyttää koneella, kun se tulee ulos, että siinä on paljon tällaisia sekvenssejä päällekkäin, jotka sitten, kun ne on siellä läpi näin, niin sitten sieltä tulee se uskottavuus, mitä enemmän sulla on niitä kerroksia siinä. Jos me katsotaan pelkät nämä eroavaisuudet, niin siitäkin tulee jo 125 megatavua. Ja siis ne 3 miljardin sijassa olevat noin 30 miljoonaa tai enemmän varianttia, mitä meillä kaikilla on. Ja se johtuu siitä, että tämäkin faili on jo niin iso, että
Et sinne täytyy laittaa kaikenlaista laatudataa, joka liittyy muun muassa tähän syvyyteen ja kaikenlaiseen näytteeseen ja muuhun liittyvään asiaan. Ja nyt mä kuvasin tästä tämän datan suurta määrää. Tässä on vain ATCG, tässä on vain tällä tavalla. Oikeasti siellä on kaikenlaista muuta monimuotoisuutta, mihin mä en kerkiä tässä menemään, mutta oikeasti perimään paljon kompleksisempi kuin mitä tässä sen kuvaan. Maailmassa on valtava kapasiteetti sekvensoida nykyään. Tässä on kuvattuna tällaista paikasta Omicsmax pari päivää sitten kaapattu kuva, kuinka paljon meillä on sekvensaattoreita. Kiinassa on valtava sekvensointikeskus. Ei yllättäen Pohjois-Amerikan itärannikolla on suurin, ja sitten on tietysti Euroopassa. Mutta muuallakin Australiaa ja Etelä-Amerikkaa myöden niin on kapasiteettia sekvensoida genomeita. Yksi ihmisen perinä sekvensoidaan vaivatta nykyään 2 päivässä. Ja se maksaa, jos on tarpeeksi iso sekvensointikeskus, alle 1 000 euroa. Pienellä varauksella tämä. No, mä näytin tämän slaidin jo aikaisemmin. Puhutaan tästä systeemibiologisesta tai omics-lähestymistavasta. Nämä kaikki, genomi tuottaa ehkä tällä hetkellä eniten dataa, mutta siis nämä kaikki glykomit, transkriptomit, metabolomit, epigenomit, mitkä on tavallaan näitä kokonaisvaltaisia lähestymistapoja tutkia näitä kansantauteja ja muita tauteja, ominaisuuksia, niin ne tuottaa paljon, paljon dataa. Ja kun se ei ole pelkästään se tulos, vaan se laatukriteeri, mitä täytyy liittää mukaan sinne. Ja nämä kaikki kumuloituu sitten tietysti keskenään. Ja sitten kun meillä on näitä näytteitä niin älyttömän paljon, joka on hyvä asia. Mutta kun niitä on, niin tässä on suomalaisia DNA-kokoelmia koottu. Tässä ei ole pelkästään THL-aineisto, mutta meillä on niin kuin DNAta eri biopankkeissa 200 000 jo koottuna. Ja niistä noin 70 000 on tällä hetkellä tehty tällainen genomiassosiaatio Siru, josta mä puhuin alussa, ja sitten noin 10 000 sekvensoitu, syväsekvensoitu eri tavoin, ei kaikkea ihan läpi genomin, 20 000 itse asiassa. Tähän tarvitaan sitten yhteistyötä, tähän ei THL-resurssit yksin riitä. Nyt me tehdään esimerkiksi THL-aineistojen kanssa yhteistyötä FIMin kanssa ja sitten CSC:n kanssa, jotka molemmat on ihan välttämättömiä, me ei pärjättäisi ilman heitä, kiitos siitä. Ja käytetään kansallisia julkisia pilvipalveluita, käytetään yhteisesti kehitettyjä hakumoottoreita ynnä muuta tämän kaiken analysointiin ja hallinnointiin. Ja tämä on niin kuin kuvitellaan aika kompleksia dataa pitää. Sitten esimerkiksi täytyy lähteä päästä eroon siitä, että kun joku tutkija tutkii jotain dataa, hän ei suoraan kopioi sitä omalle tietokoneelleen, koska silloinhan se lähtee taas kumuloitumaan tällaiset teratavujen kokoiset tiedostot helposti. No, vähän kevennykseksi loppuun tulevaisuutta. Ihan vakavasti suunnitellaan jo Million Genomes-projektia. Tämä on Jenkeissä menossa tähän liittyen, tähän niiden veteraaniprojektiin. Ne meinaa sekvensoida siellä kaikki. Ja myös Billion Genomes-projekti on jonkinlaisessa vauhdissa. Ja sitten on jopa ehditetty tällaista niin kuin koko, mitä tapahtuisi, jos koko maailma sekvensoita, 7 miljardia ihmistä. Niin siitä tulisi noin 1,4 zeta tavua dataa, kun ne nykyään meidän iPhoneissa on sellaisia muutama gigatavu, tera, peta, exa, zeta, siis 1 000 triljoonaa koko maailman sekvensointi nykydatalla. Koko CERNin tallennustila 2015 oli 45 petatavua. Kaikki maailman painotikirjat olisi 0,4 petatavua ja yksi tällainen zeta-tavu olisi noin 34 miljardia iPhoneia. Että aika isojen asioiden kanssa me potentiaalisesti painitaan tässä. On jopa sanottu, että DNA itse asiassa on tosi hyvä säilytystila, se menee pieneen tilaan. Jos nyt voidaan kehittää näitä sekvensointilaitteita tarpeeksi hyviksi, niin ei meidän tarvitse säilöä sitä dataa, me vaan sekvensoidaan uudestaan, kun me tarvitaan joku tieto. Tämä ei ole vielä tätä päivää, mutta ehkä tulevaisuudessa. No, jos me lähdetään interaktioihin, tässä on Joe Terwilligin kanssa, joka on mun ryhmässä oleva tilastotieteen professori. Kerran leikiteltiin ajatuksella, kun yksi artikkeli oli ehdottanut, että ei pidä analysoida pelkästään niin kuin yksi tavu kerrallaan A, T, C tai G, vaan pitäisi katsoa näitä interaktioita 2×2, 2 tavua tai 3 tavua tai 4×4. Ja pitkä tarina lyhyeksi, jos me katsottaisiin 3 miljardia tavua vastaan toisiaan, niin
niin tällaisia vastaisia, niin testien lukumäärä olisi vähän sama kuin kaikki vesi valtamerissä, kaikki tähdet universumissa. Se analyysi kestäisi nykykoneella miljardi vuotta, ja me laskettiin, että jos nyt lähdettäisiin analysoimaan tätä genomia näin vastakkain 4x4, niin kaikki p-arvot tarvitsisi Jupiterin kokoisen kiintolevyn ne säilyäkseen. Eli siis täällä on ihan niin kuin fyysisiä esteitä tälle datan määrälle. Tämä on hauska juttu, mutta tässä on niin kuin jyvä totta. Että täällä on ihan niin kuin sellaisia fyysisiä esteitä, ja meidän täytyy niin kuin miettiä uudella tavalla näitä asioita. Että miten me tehdään tämän datan analyysin ja säilymisen ja käytön kanssa. No, nykyhetkellä meillä on loistava yhteistyö CSC ja FIMin kanssa, niin kuin mä sanoin. Elixir on siinä vahvana komponenttina, tällainen eurooppalainen yhteistyö, ja meillä on pari betaa tilaa siellä, ja tukeudutaan vahvasti CSC:n pilvipalveluihin, ja tämä toimii tosi hyvin, mutta niin kuin te näitte tästä mun esityksestä, se ei riitä kovin kauan. Kiitos.